Moi, katsot Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on. Joo, se on keskiviikko ilto. Kävin tuossa Finrexia hakemassa ja kurkkutablettia. Kippeshän tässä saatana tuli, että maanantaista asti on ollut vittu huono olo ja viime yönä oli 39 päälle kuumetta. Kuumetta ja minä jo sääkähin, kun sunnuntaina tuli yhtä akko, niin jyystettyä kannikkaa akke olan takko. Minä sitä nytkö tuli perkele kartio mulla tänne munaan, mutta ei onneksi tullut, että se on flunssa. Se on joku flunssa. Tässä on niin kuin viime viikosta lähtien joutunut särkyliäkkeitä vetämään, että torstaina otettiin se hammas pois. Pikkusen vieläkin jomottaisin kolloon. Mulla kävi sekin mielestä, se on tulehtunut se. Mutta kyllä se flunssa, että minä apteekista kysyn, kun kävi, että onko nyt ollut liikenteessä. Sanoin se apteekista. Apteekissa sanoi, että on, nyt on joku flunssa liikkeellä, että niilläkin on työntekijöitä pois, että eihän tässä auta kuin sairastella, saatana. Viime yönä oli ihan vitun sekaisin, kun se oli 39 oli se kuume, niin vittu minä katsoin tuosta Netflixistä jotta rakkaselokuvaa ja vittu minä näin vaikka mitään unia ja ei vittu. Tässä on pikkusen nyt järjestystä muuttanut. Tuolla on ennen tuo sohva, niin se on nyt tässä. Tässä on sohva ja se on helpompi nyt radiossa, niin tuossa kun on sohva, niin tuolla seinällä niin vierahin tuossa ollaan sitten rivissä. Useampia. Niin tähän viimeis kävi vaikka ketään. Niin. Ja tiellä on sitten Brunolla. Ja Brunolla on tiellä sitten ihan omaa patki ja peitto. Kyllä se siellä on. Siellä se asustaa. Brunolle hajin tuosta eläinkaupasta niin pari lelua. Niin. Semmonen lelu. Ja sitten on tämmönen. Katooppa kun on tämmönen pinkki porsas. Eiku mikä tämä on. Virtahepo. Virtahepo, sinun kaveri. Nui. Mitä se on tiellä nyt, musta murjani? Niin katooppas nyt. Nytkö sinä jo perkele kuule virtahepon tapoit? Tapoitko sinä se? Voi. Korva oot repinyt irti ja nyt sieltä näitä vanuja syöt tuossa. Voi hyvä isä sinun kanssa, Bruno. Voi hyvä isä sinun kanssa, kuule musta murja. Siellä olisi vittu lappu postissakin, olisi niitä vinyyliä, kun jaksas lähteä vaan hakemaan. Elikkä täällä Pottukoiran Facebookissahan minä laitan tämmösen, että elikkä täällä kun on nyt tämä yksityinen hammaslääkäriasema, tämä Cross Dental, missä minä kävin, missä ne sen viisavahampankin ottivat pois ja näin, niin tämmösen, että tähän jos nyt 600 tykkästä suohan täytteen. No tuosta ei puutu kuin parikymmentä. 600 tykkästä tullut tuolle täytteen, niin minä arvon 10 voittiota, jotka saa jokainen 4 tarraa. Prosentaalin sivusta kun tykkää. Ja sitten tästä julkaisusta, niin silloin on arvonansa mukana. Ja sanotaan näin, että kun se 600 tullut nyt täytteen, minä arvon ne 10 voittiota. Ja minä arvon ne suoraan sitten tähän julkaisuun sitten. Tähän tullut aina, minä kirjoitan ne 10 voittajan nimet tänne. Ja sitten ne voittajat laittaa mulle yksityisviestillä sitten osoitteen. Ja sanotaan nyt, että jos siihen tullut vielä 100 lisää, 700, 600 yli mennä, että mennään 700, niin sitten minä arvon vielä 10 voittajat lisää. Nämä saavat minun supportin ja sitten sinne arvottaa vielä tarroja, niin minusta se menee hyvin, että siinä ei ole mitään. Ja vähän samalla lailla kuin sitähän voi perata, että jos minä tykkään jostain, niin ihan varmaan minä mainostan semmoista yritystä tai muuta. Et jos minä en tykkää, niin sitten siitä voisi tulla niinku preikosta, että preikohan on saanut aika paljon lokaa niskaan minun osalta. Kyllä tuo olo on vähän niinku ilta kohti parantunut, niin kun on Finrexia ja kaikkea muita paskoja syönyt, niin tässä läheskään olla täysin sielunvoimissa. Sielunvoimissa, että aika paljon on kyllä tullut nukuttua ja väsyttää. Kuumettaatin vaan voimia syöpi. Ja se viimeisin Tinder-pillu, se on korkattu. Ding dong! Ja rasti ruuttu.